Hyvät ihmiset, tervetuloa Heurekaan, 25-vuotisjuhlia viettävän Heurekaan, joka tänä lauantai-iltana, on K18, eli sallittu vain aikuisille. No, se täytyy sanoa, että tämä idea on lausuttu ääneen vuosien varrella pari kertaa, mutta ei me olla uskallettu toteuttaa sitä. Ja uskallus tuli ehkä siitä, että me huomattiin viime vuonna, kun meillä oli Body Worlds-näyttely, niin meidän opiskelijalippujen myynti kohos vuositasolla 8000-40 000. Ja opiskelijalippu ei tarkoita nyt siis koululaisia, vaan tarkoittaa sellaisia niin yliopisto-opiskelijoita tai kolmannen asteen oppilaitosten opiskelijoita, jotka tulee viettää vapaa-aikaa, haluaa käydä kulttuurikohteissa. Tajuttiin, että itse asiassa meillä on jo aikuisyleisö, mutta meidän pitäisi palvella heitä paremmin, ja meillä on käyttämätön resurssi, tämä talo uinuu iltaisin. Eli tämmöinen perjantai-ilta, lauantai-ilta, niin kuin on nyt lauantai, niin ajateltiin, että kokeillaan, saadaanko me jengi liikkeelle, vaikka pääkaupunkiseudulla on tietysti tarjontaa vaikka mitä, mutta on hauska nähdä, että porukka on löytänyt tänne. Ja etenkin nyt ollaan juuri tässä lasten osastolla, uudessa lasten näyttelyssä. Ja tämä on aivan täynnä väkeä. Ihmiset täällä pomppivat ja tekevät kaikkea ihan kuin lapset. Aivan oikein. Kenenkään ei tarvitse olla nyt kohtelias ja antaa sen Villen 5 vuotta tai Janinan 7 vuotta tehdä ensin. Vaan nyt aikuiset pääsee puikkoihin ja aikuiset saa leikkiä. Ja tästähän on juuri kysymys. Siis jos ajatellaan tiedettä, teknologiaa ja tämän kaltaisia moniaistillisia leikkejä, mitä meillä täällä on, ei se kysy ikää, vaan se kysyy sitä aktiivista mieltä, joka haluaa olla utelias, kokeilla, leikkiä ja pelata. Vene voidaan laittaa pyörimään tässä alustalla myötäpäivään tai vastapäivään. Joo. Kun laitoin sen pyörimään vastapäivään, niin se pyörii ihan nätisti. Joo. Ja kun vaihdoin suuntaa, niin se vappui erittäin voimakkaasti. Joo. Ja mielenkiintoista on se, että sitä ei pystytä vieläkään täysin selittämään. Siinä on aika hyvä selitys nyt jo olemassa, mutta lopullista tarkkaa selitystä tällaiselle ei vieläkään tunneta. Tämä on ensimmäinen kerta, kun Heureka on auki nytten aikuisille. On K18. Miltä tuntuu? Se on erittäin hyvä idea, koska lasten kanssa käyminen on tietenkin vie huomioon sinne, mitä lapset ovat. Joo. Mistä lapset on kiinnostuneita, mutta aikuiset ihan omin päin täällä käydessään niin voivat löytää täältä aivan herkullisia uusia asioita. Se on loistu juttu, onnea vaan. Jos mennään sinne 25 vuoden taakse, niin mistä tuli alun perin ajatus siihen, että myös Suomeen piti saada tiedekeskus suuren maailman tyyliin? Kyllä se lähti niin kuin Helsingistä, Helsingin yliopiston fyysikkojen parista, jotka tunsivat esimerkkejä maailmalta, ennen kaikkea Pohjois-Amerikasta, Yhdysvalloista. Exploratorium San Franciscossa perustettu 1969, niin voi sanoa, että kyllä se on niin kuin ihan käänteen tekevä ollut koko tälle tiedekeskusliikkeelle. Mutta hauskaa huomata se, että jos Heureka avattiin 20 vuotta myöhemmin, siis 1989, niin me oltiin maailman mitassa ehkä 400. tiedekeskus. Niin nyt tiedekeskuksia kaikkialla maailmassa on jo 3000. Eli me ollaan siinä näkökulmassa, me ollaan pioneereja ja me ollaan myös paikka, josta tullaan hakemaan mallia ja oppia. Siis aivan loistava idea, että mä oon aina käynyt lapsena täällä, että mua on viety tosi usein tänne ja nyt kun täällä pääs, tai siis onhan tänne voinut aina tulla, mutta nyt kun täällä pääs käymään aikuisena, niin oltiin kyllä innoissamme tulossa, kun huomattiin. Mikä illan kuluessa täällä oli kaikkein jännintä?
mä en osaa sanoa, että onko mitään yhtä ylitse muiden. No varmaan noin, missä saa heitellä palloa ja sitten osuu. Niin. Eli ihan lasten jutut. Niin, kyllä just. Mutta ei me olla ihan kaikkia kerätty käymään, että me ollaan vasta niin kuin puolivälissä. No onhan tässä vähän vielä aikaa. On. Kyllä se tietysti huentaa, kun ei näy noita painorajoja tuolla niin kuin vaikka tuosta kuukävelypisteellä, niin ei uskalla, kun luvataan 30 kiloa, niin tuntuu vähän riskaaviltä. Niin, joo, se taitaa olla ainoa kohta, mihin niin kuin aikuiset ei oikein voi mennä. Olen Aalto yliopistossa tutkija dosentti Kalle Palomäki. Tämä on niin, että niillä ei ole toimia äänikysymisellä, mutta sillä on. Me on käytetty tätä ihan niin kuin demonstraatiovälineenä. Ai niin, sen kuulee paremmin. Tuleeko siitä joku vokaali mieleen? No, se on niin kuin A-vokaali. Mä yritin tehdä tämmöisen, missä on suu auki. Niin. Miksi sulla on ruusuja tässä? Nämä ruusut oli speed datingissä merkkinä siitä, että nyt on aika tavata tutkijoita ja nyt speed dating on ohitse. Nämä viedään nyt yläkertaan ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Miten speed dating meni? Näytti siltä, että siellä oli pöydät täynnä kuitenkin joka hetki ja tutkijoilla tuntui olevan ääni käheän ainakin jälkikäteen. Koko ajan heillä oli siinä yleisöä ja tutkijat sanoivat, että oli tosi kiinnostava puhua. Yksi tutkija tuli innoissaan kertomaan, että hän sai sieltä uuden idean yhdeltä näistä kävijöistä, eli se on puolin ja toisin se, mitä siitä iloa ja sisältöä saada. Mikä on sun fiiliksesi tästä K18 illasta? Väki tuntuu olevan aika innoissaan. Joo, tämä on ensimmäiseksi kerraksi erinomainen tämä meidän K18 ilta. Rinksulokia työpaja oli vallattoman hauska. Siitä ihmiset tykkäs kovasti. Speed dating toimi kuin häkä. Anu Hopian luento oli erinomainen ja Pratkin esitykset hienoja. Ja täällä nyt tällä hetkellä on hiljaista sen takia, että kaikki on katsomassa sitä viimeistä leffaa. Mikä täällä on kaikkein hauskinta? No mun mielestä se on oikeastaan nämä kaikennäköiset laitteet, missä on tämmöistä jotain vähän niinku semmoista taikaa. Joo. Annettu. Et esimerkiksi tässäkin niinku näyttäisi olevan tämmöisen joku laite, missä on niin kuin ilma-aukkoja ja sitten jotenkin siitä pitäisi hoksata, että miten sais tuon tennispallon tuosta korkeammalle. Ja... No miten se onnistuu? No me kokeiltiin semmoista, että me pistettiin tuossa tuommoinen pusakka tuohon ympärille, niin sieltä pääsee mahdollisimman vähän ilmaa ulos. Ai niin. Hyvä idis. Joo, no miten se toimii? Koita nyt vaikka. Joo, me ei saatu kyllä vieläkään sitä ihan kattoa asti, mutta huomattavasti korkeammalle se kuitenkin lähtee. Aivan. Hop. Mutta aika hyvä idis. Näkee, että te olette fyysikoita kuitenkin. Joo, kiitos. Jos katsotaan nyt tulevaisuuteen, että eihän siihen kuulu kuin 25 vuotta, niin me juhlitaan täällä Heurakan 50-vuotisjuhlia. Mitä tässä välillä sitten tulee tapahtumaan? No, tahti on sillä tavalla niin kuin, uudistava, että joka vuosi ainakin 2 uutta näyttelyä, mutta myös päänäyttelyuudistusta, ulkonäyttelyuudistusta. Mutta nyt meillä on myöskin hyvin ajankohtaista meidän haave laajentaa tätä rakennusta lähes 3000 neliömetrillä ja tuoda tänne lisää tällaista tilaa kohtaamisille, ja me ollaan annettu sille nimi Ideaverstas. Mm-hmm. Ja siinä niin kuin yhtyy ideoiden maailma ja se verstaan tekemisen maailma. Ja yhdessä meidän kumppanien kanssa, jotka on siis yliopistoja ja tutkimuslaitoksia, toisaalta myöskin yrityksiä ja muita kolmannen sektorin toimijoita, me voidaan törmäyttää tätä osaamista meidän talon osaamisen ja suuren yleisön kanssa. Jos katsotaan tätä juuri avattua lapsille näyttelyä, niin mikä on sinun oma henkilökohtainen suosikki? Mun suosikkini on tämä käyttöliittymä, jossa niin kun penkki toimii tämmöisenä paineilmapumppuna, eli omassa kehossa takapuoli on käyttöliittymä, ja sitten ammutaan palloja ja yritetään Bernoullin palloja, eli ilmavirrassa ilmassa pysyviä palloja ampumaan alas. Musta tämä on erittäin hieno tapa käyttää uutta käyttöliittymää ja toisaalta uudistaa tämmöistä erittäin klassista tiedekeskuskohdetta, Bernoullin palloa, joka löytyy käytännössä jokaisesta tiedekeskuksesta, mutta missään se ei ole sellainen kuin Heurakassa nyt.